mä oon 29-vuotias helsinkiläinen, tällainen nuoraikuinen vihreiden kansanedustaja, kasvanut eri maissa. Mulla on turkkilaiset sukujuuret, mutta oon asunut Turkin lisäksi Kyproksella, Englannissa ja muutettiin Suomeen 14-vuotiaana. Kasvoin mun elämän tärkeimmät vuodet täällä. Opin monia asioita, jotka auttoi mua. Olen sellainen tyyppi, joka tykkää lukea sanomalehtiä, kirjoja, tykkään urheilla, pelata jalkapalloa, käydä lenkillä, pohtii asioita ja pohtii yhteiskunnallisia kysymyksiä ja siksi lähin politiikkaan. Mutta ihan siis tällainen normaali tyyppi, joka tykkää nautiskella, tykkää nähdä kavereita, tykkää käydä kahviloissa, tykkää sosialisoitua. Tällainen. Wow. 3 sanaa. Iloinen, sydämellinen ja sosiaalinen. Nämä oli ne, jotka tuli saman tien mieleen. Vuosi oli 2011. Mä olin ollut valtiotieteellisessä tiedekunnassa 2 vuotta. Seurasin politiikkaa aika niin kuin silleen perus, aika normaalisti, normaalin valtsikalaisen niin kuin, tahtiin. Ja mutta musta tuntuu, että siinä oli tosi iso herääminen, poliittinen herääminen vuosina 2011 ja 2012. 2011 oli nämä eduskuntavaalit, jossa perussuomalaiset sai jytkyn aikaiseksi. Ja sitten 2012 Pekka Haavisto veti ihan uskomattoman tällaisen ilmiön ja mahtavan kampanjan. Hänestä tuli sydämien presidentti ja se oli myös semmoinen asia, joka tavallaan poliittisesti herätti. Ja en tietenkään tykännyt siitä jytkystä, mutta Pekka Haavisto ja joukot antoi meille tosi paljon voimaa. Ja sitten mä aloin pohtia, että mitä mä voin itse tehdä yhteiskunnan puolesta. Sitten mä olin valtiotieteellisessä tiedekunnassa valmiiksi, niin jotenkin näin, että siellä on paljon kavereita, jotka on kiinnostunut yhteiskunnasta ja tekee paljon järjestötyötä, ylioppilaskuntapolitiikkaa ja mä hakeuduin niihin piireihin. Aluksi olin aika epävarma, mietin, että pystyykö mä edes niinku pitämään puheita, onko mä hyvä. Sitten mä aloin jossain vaiheessa huomata, että kyllä tää sujuu, kyllä tää menee ihan hyvin. Ja sitten lähin eurovaaleihin. Mä olin 2014 mun ensimmäisissä vaaleissa. Meni ihan ok. 2015 eli viime vuonna oli eduskuntavaalit. Siinä tehtiin kyllä ihan hullua duunia ja yllätettiin tosi monia asioita. Siis onhan tää ihan käsittämätöntä, että ensimmäisellä kerralla joku menee läpi. Ensimmäisellä yrittämällä menee läpi eduskuntavaaleissa. Ja tää on ihan niin kuin tää on ihan unelma duuni siinä mielessä, että tässä pääsee oikeasti niin kuin näkemään, että mikä on, miten yhteiskuntaan vaikutetaan ihan läheltä ja on kiva olla yksi niistä 200, joka päättää asioista ja yritän tehdä paljon ja yritän sitä kautta parantaa Suomea. Mä perehdyn asioihin hyvin, mä jopa niin kuin yksityiskohtia myöten mä niin kuin perehdyn ja uskon, että on aika johdonmukainen ja sellainen aika analyyttinen politiikko, että niin kuin pystyn aika nopeasti tajumaan, mistä on kyse ja mitkä ne pointit on, jotka niin kuin vaikuttaa erilaisiin asioihin. Ja mulla on myös, mä uskon, että mulla on kokonaisvaltainen käsitys siitä, että millainen yhteiskunnan pitää olla. Ja mä uskon, että mä oon vakuuttava, mä uskon, että mä oon retorisesti taitava.
että esimerkiksi eduskuntadebaateissa mä uskon, että mä oon aika hyvä niin kuin näkemään, että mikä on se rako, mihin iskee, ja mä huomaan vaikka hallituspuolueiden ikään kuin puolueeroja ja puolueiden sisäisten siipien ikään kuin niitä niin kuin kohtia, jotka hiertää niitä, ja mielestäni on niin kuin hyvä myös debateissa ja TV-esiintymisissä ja niin kuin, ja sellaisissa niin kuin tavallaan kohtaamisissa. Mua ärsyttää se, että esim. Maahanmuuttajataustaisia nähdään välillä vieläkin vähemmistöjen edustajina, koska mä en ainakaan ole mikään vähemmistöjen edustaja. Mä en edusta ulkomaalaistaustaisia, tai mä en edusta turkkilaistaustaisia suomalaisia, vaan mä edustan ihan kaikkia suomalaisia. Se olisi loukkausta sanoa, että mä edustaisin vaikka maahanmuuttajataustaisia suomalaisia, koska siis mä väitän, että 95% mun äänestäjistä oli kantasuomalaisia, ja mä oon ihan siis tavallinen siis helsinkiläinen nuori, joka on kasvanut 14-vuotiaasta asti täällä mun elämäni tärkeimmät vuodet, ja mä en oo mikään ulkopuolinen, mä oon ihan skenes, mä oon ines, mä tiedän tämän yhteiskunnan säännöt, mä tiedän todella, mä uskon, että mä voin tuoda yhteiskuntaan tähän poliittiseen keskusteluun tosi paljon uutta, ja mä uskon, että mä oon tosi perillä asioista, mä en hyväksy sitä, että joku näkee mua ulkopuolisena. Toki se, että erottuu joukosta, niin siitä on myös hyötyä välillä, mutta kyllä mä sanoisin, että vieläkin yritetään rikkoa sitä lasikattoa. Ja mä haluun sellaisen Suomen, jossa meillä on talousosaajia, meillä on erilaisia vaikka kuntapolitiikan, sote-politiikan, erilaisten poliittisten lohkojen osaajia Suomessa, joilla on maahanmuuttaja tai etnistä taustaa, ja että se ei ole mikään issue, että kukaan ei keskity. Mä haluan sellaisen Suomen, jossa niin kuin maahanmuuttajataustaiset ihmiset ei ainoastaan puhu mistään maahanmuuttopolitiikasta, vaan muista yhteiskunnallisista asioista. Ja sitä tarvitaan. Mä yritän siihen päästä, ja mä haluan vielä rikkoa montaa lasikattoa tässä maassa, koska niitä on rikottava, ja oikeasti tulevaisuuden nuoret, jotka on niin kuin eri värisiä, niin niille pitää jättää parempi Suomi, ja niiden pitää oikeasti tuntea, että tässä on tasapuoliset mahdollisuudet tässä maassa. Kun mä olin 14-vuotias, mä en nähnyt ketään mun näköistä tyyppiä telkkarissa. Et se oli ihan, siis se oli mulle nuorena tosi outoa, koska mä en, siis jopa lukion lopussa mä mietin, että onks mä ihan, niinku, tuleeks tää yhteiskunta hyväksyy mua, mul kasvaa vähän parta, onks mä erikoinen, tuuks mä ikinä niinku löytämään mitään niinku tukea mun pyrkimyksiin tässä yhteiskunnassa. Että tavallaan se, että erilaisia ihmisiä näkyy tässä julkisuudessa, niin se on aika kova juttu. Ja mä uskon, että se tulee lisääntymään, ja ei me olla mitään maskotteja ihan oikeesti. Mä en oo joutunut mihinkään isoon kohuun, mihinkään vyörytykseen. Et kyllä niinku, kun katsoo kansanedustajakollegoita, niin se taitaa olla iso niinku riski, mitä tässä, niinku, tässä politiikan kentällä on. Ja tässä voi myös mokata. Et voi sanoa jotain niinku, joka nostaa jonkun kohun. Ja et siinä mielessä on aika sitähän on tosi julkinen työ, et verrattuna niinku moneen muuhun ammattiin, niin onhan tää niinku siinä mielessä niinku, tässä on niinku riskinsä olemassa. Et voi joutua myös vyörytykseen, ja ihmiset voi ymmärtää sua väärin. Mun mielestä väärin ymmärtäminen on niinku, väärin ymmärretyksi tuleminen on yksi asia, jota mä itse asiassa henkilökohtaisesti, jos mä näin avoimesti puhun mun peloista, niin mä pelkään. Että jos mua ymmärretään väärin, eli jos mä en tarkoita tiettyä asiaa, ja niin kuin yritetään siitä vetää jotain johtopäätöksiä, että hei, että tämä tyyppi ajattelee tietyllä tavalla, niin se on ehkä semmoinen joka niin kuin, joka vähän välillä niin kuin mietityttää, mutta en mä tiedä toisaalta,
Et kyllähän niin kun sit asioita käydään läpi ja selitetään ihmisille, että hei, että nyt tilanne on mitä on ja ei kannata vetää niin kun, yksittäisten lauseiden kautta vaikka johtopäätöksiä tai mitä vaan. Siis rakentavia negatiivisia palautteita, niin ilomielin kuulen niistä. Ja toki niin kuin, tässä pitää kehittyä sekä sekä poliitikkona että ihmisenä, niin mä otan kyllä ihan kritiikkiä vastaan. Että mä uskon olevan tosi vastaanottavainen ihminen tässä suhteessa. Mutta jos tulee vaikka uhkauksia, jos tulee jotain niin kuin aivan käsittämätöntä kuraa, jota tulee itse asiassa tosi paljon. Se on ihan uskomatonta, kuinka jengi välillä heittää mitä tahansa tuohon niin kuin Facebook-seinälle tai Facebookin inboxiin tai sähköpostiin tai jopa niin kuin kännykkään, niin tulee siis ihme soittoja ja kaikkea, niin sen mä näen tosi outona ja niin kuin, niihin mä en todellakaan. Mä oon esim. Facebookissa mä oon tosi armoton, että mä poistan saman tien käsittämättömiä loukkaavia ja asiattomia kommentteja. Mulla on tosi pitkä blokkauslista Facebookissa ja koska niin sen pitää olla. Kyllä meidän pitää pystyä keskustelemaan, vaikka me oltaisiin eri mieltä, mutta siis ihmisten loukkaaminen ja kaikki tämmönen, niin, ja ihmisryhmien loukkaaminen ja tavallaan niiden kimppuun käyminen, niin se ei todellakaan ole soveliasta missään mielessä. Mutta mä otan tosi hyvin vastaan. Mulla on itse asiassa paljon ihmisiä, joiden kanssa Mä käyn kahvilla, lounaalla. Mä itse asiassa opin yliopistossa tämän kahvilla käymisen taidon. Se oli varmaan paras juttu, mitä mä opin yliopistossa. Et mä opin käymään ihmisten kanssa ulkona syömässä tai kahvilla tai kaljalla. Ja ihmiset, jotka on ollut pitkään politiikassa, niiden kanssa tykkään puhua tosi paljon siitä, että mitä ne ajattelee nykyisestä poliittisesta tilanteesta, mitä ne ajattelee siitä, että mitä mä teen oikein, mitä mä teen väärin, mitkä on vihreiden tavallaan vaihtoehtoja ja mikä on vihreiden tarjoama suunta. Se on itse asiassa tosi arvokasta, jos tulee tosi hyvää palautta. Sehän on niin kuin, siis mä en tykkää todellakaan kenestäkään niin kuin jees-tyypistä, että joo, jäbä vetää hyvin, jatkuvasti tällaista ei todellakaan. Et mä itse asiassa tykkään juuri niistä ihmisistä, jotka tosi kovaan sävyyn suoraan sanoo mun, että osan ei näin. Se mitä sä teet tossa, niin ei todellakaan, että niin kuin, se on sitä kasvattavaa palautetta. Kyllä mä uskaltaisin ja mä niin kuin todellakin uskaltaisin. Siis mä oon valinnut tämän duunin, mä oon valinnut tämän niin kuin tavallaan ottanut huomioon nämä riskit ja niin kuin todellakin puhuisin suoraan ja niin kuin puhun siis Suomessa olevista ongelmista, puhun mun toisessa kotimaassa Turkissa olevista ongelmista, puhun ihan siis ympäri maailmaa tapahtumista, ihmisoikeusrikkomuksista ja vaikka talousasioista ja näin, että kyllä niin kuin näistä pitää puhua, koska nämä asiat on niin kuin mua suurempia, että nämä on niin kuin, ihmiset on antanut mulle sen paikan, että ne on äänestänyt mua sen takia, että mulla on tämmöinen niin kuin tosi selkeä sosiaalinen näkökulma asioihin ja tämmöinen niin kuin ihmisoikeus kärki mun jutuissa ja niin kuin mä en voi pettää ihmisiä, jotka on uskonut mua, mut mä oon niin kuin luonnostanikin tämmönen ihminen, että kyllä mä en niin kestä epäoikeudenmukaisuutta missään mielessä. Ja ihan sama, miksi mua sanotaan, niin kuin, jos mä oon vaikka puhunut Turkin ihmisoikeusongelmista, niin jotkut vaikka Suomen turkkilaiset on tullut sanoa jotain maanpetturiksi ja kaikkea. Siis mulla on aivan sama, mitä musta sanotaan. Kunhan mä tiedän, siis mä tiedän, että mä edustan totuutta, mä edustan ihmisoikeuksia, mä edustan sitä sosiaalista omatuntoa, mitä pitäisi olla. Et siinä mielessä niin kuin, ei pelota pätkääkään. No
mä oon puhunut paljon talousasioista ja mun mielestä niin kuin työpaikkojen luominen on semmoinen asia, joka on niin kuin tosi iso juttu meidän tulevaisuutta varten. Et Suomen pitää olla maa, jossa tehdään siis korkean osaamisen duunia, jolla luodaan sellaisia työpaikkoja, jotka luo lisäarvoa koko maailman kansalaisiin. Ja me ollaan toki pieni kansa, mutta meillä on niin kuin, me ollaan vaikutettu maailman vaikka teknologiakehitykseen aika paljon. Me ollaan sentään Nokian maa ja Angry Birdsin ja monen muun hyvän brändin. Ja siinä pitää kunnostautua. Suomi on osaamisen kärkimaa. Se pitää saada mielestäni paljon paremmin läpi. Ja kaikki nämä niin kuin koulutussäästöt ja kaikki tällaiset, ne on todella tuhoisia. Ja lisäksi meidän pitää olla yhdenvertainen maa. Sen ei todellakaan pitäisi olla mikään issue, että sun vaikka isäs on jostain muualta kotoisin, tai se, että sä oot sattunut syntyä jossain toisessa maassa, se, että sun uskonto on joku muu, että sen ei pitäisi olla mikään juttu. Että se niin kuin tavallaan ihmisiä ei voi laittaa eriarvoiseen asemaan, ja sitä on oikeasti tosi niin kuin vakava juttu. Meidän pitää estää syrjäytyminen, nuorten syrjäytyminen, ja pitää oikeasti ottaa koppi nuorista. Meidän pitää olla paremmat keinot, meidän pitää parantaa mielenterveyspalveluita. Meidän pitää tehdä tosi paljon tässä yhteiskunnassa. Meidän pitää tehdä tästä maailmasta vihreän, ja vihreällä tarkoitan sitä, että me tarvitaan kestävää tulevaisuutta, siis aidosti maailman niin kuin, tulevaisuus on elintärkeä. Se on asia, joka niin kuin poliittisessa keskustelussa jää jopa taka-alalle, mutta sitä pitää niin kuin, tavallaan pitää poliittisessa keskustelussa tosi kirkkaana. Mä olisin varmaan taloustutkija. Tutkisin erilaisia asioita, jotka liittyy just tähän vaikka työpaikkojen luontiin, vihreäseen talouteen. Mä yrittäisin tavallaan tuoda mun osaaminen keskiöön ja sitä kautta ehkä vaikuttaa yhteiskuntaan. Kuten huomaat, niin mun niin kuin monet asiat, mitä mä niin kuin tässä puhun, on niin kuin yhteiskuntaan liittyviä sen takia, että mä haluan parantaa yhteiskuntaa. Ja jos mä en olisi politiikassa, mä kyllä keksisin jonkun toisen tien vaikuttaa. Ja mä oon tehnyt taloustutkimusta ja mä oon kandidaatti. Mä oon siis valtiotieteiden kandidaatti. En ole maisteri vielä, taloustiede on pääaine. Et kyllä mä varmaan niin kuin siinä yrittäisin kunnostautua ja uskon, että olisin siinäkin hyvä. Taloustutkijan uran negatiivinen puoli on se, että se ei ole niin sosiaalinen duuni kuin mitä mä haluaisin. Mä oon tosi sosiaalinen ja se on sellainen niin kuin asia, jota mä pidän tosi arvokkaana. Mutta joku duuni, jolla mä vaikuttaisin ympäröivään yhteiskuntaan. Wow! Aika vaikea kysymys. Aitoudesta varmaan. Mä haluan, että jengi ajattelee, että aito tyyppi yritti ja yrittää kaikkensa. Ja ei todellakaan feikki. Kansanmies. Aidosti siis niinku tyyppi, joka on niinku tosi lämmin, tosi niinku läheinen ihmisten kanssa ja jota aidosti kiinnostaa ihmisten arjen parantaminen. Jos mä saisin tällaisen mielikuvan ihmisten mielessä, se olisi mulle oikeasti tosi arvokasta. Mä yritän tehdä sitä, toivottavasti mä onnistun siinä. Et katsotaan, mä niinku mä uskon, että mä oon aito ja aitoudesta ja auttamishalusta ja asioiden ikään kuin, tai myös sellaisista niin kuin periksi antamattomuudesta haluaisin tulla muistetuksi. Ep.
epäoikeudenmukaisuus on asia, joka tekee mun surulliseksi. Pienestä asti niinku, en ole kestänyt epäoikeudenmukaisuutta, sitä, että ihmisryhmiä kohdellaan huonosti ja kaikki tämmönen. Se on epäreiluus. Ne on sellaisia asioita, jotka saa mut ihan niinku raivon partalle. Mä en voi sille mitään. Mä sekoon. Ja esim. Tämä maahanmuuttokeskustelu on oiva esimerkki siitä, että niinku, miten on niinku mahdollista, että niinku käytetään tietyn tyyppistä kieltä. Ja niinku, mä oon oikeasti niinku huolissani myös siitä, niinku siitä keskustelusta, mitä niinku, mitä välillä käydään. Niinku, tavallaan sellaiset kommentit, jotka oli aiemmin sellaisia järjettömiä kommentteja, joita ei todellakaan hyväksytty, ne on muuttunut koko ajan valtavirtaisemmaksi ja valtavirtaistunut itse asiassa. Mun mielestä se on oikeasti huonoa kehitystä. Ihmiset. Se, että niin kun mä oon ihmisten ilmoilla, se, että ollaan kavereiden kanssa, rakkaiden ihmisten kanssa, perheen kanssa, se on se juttu. Se on sen takia tätä kaikkea tehdään. Kyllä ilman ystäviä ja perhettä niin en olisi yhtään mitään. Mä olisin ihan nolla. Ja mun on pakko sanoa, että mä en edes pysty työskentelemään esimerkiksi kotona koskaan, tai hyvin harvoin. Mun on aina pakko tulla johonkin kahvilaan tai johonkin paikkaan, missä mä voin istua alas, juoda jotain kahvia ja sit nähdä jotain ihmisiä. Et mun on pakko olla elämässä kiinni, jotta mä voin työskennellä tai mitään. Se, että ihmiset on ympärillä, tekee mut onnelliseksi. Mä oon asunut kaupungeissa ja mä tykkään myös siitä, että et ihmiset ympäröi mua myös niinku tälleen kaupunkin mielessä, että sen takia mä tykkään olla. Tykkään asua Helsingissä, joka on Suomen suurin kaupunki ja pääkaupunki.